Siinä tuossa strategiatyössä ehkä sekin lähtötason määrittäminen. Tavallaan se kysymys, että missä nyt ollaan. Kyllä. Mitä on tekemättä ja mitä on tehty, niin se on hyvä tehdä. Että käy silleen, että on naisten tanssissa pilkkihallarit päällä ja ihmettelee, kun ei kauppa käy. Voi vaihtaa niin kuin releet sitten ja lähteä uudella terävällä askeleella taas seuraavan tangon. Howdy hoi. Kolmas kerta kenties toden sanoo. Meinaan, että näitä aloituksia, kun ei ole ihan käsikirjoitettu, niin ei aina lähde, mutta nyt mennään vaikka väkisin perä edellä puuhun. Eli tervetuloa kuuntelemaan Bronxcastia. Jakso on numero 80. Ja jos podcasti on uusi tuttavuus jollekulle, niin kyseessähän on siis markkinointitoimisto Ruki Communicationsin Oyn podcast, jota emännöi useimmiten minä, eli yrittäjä Arttu Käyhkö. Ja aiheemme pyörivät markkinoinnin myynnin viestinnän yrittäjyyden ympärillä ja sankoin joukoon olemme onnistuneet tänne mahtavia vieraita saamaan, mistä olen erittäin iloinen ja tahti jatkuu samanlaisena kyllä pitkin syksyä, että kiva lista on tuossa porukkaa tulossa. Mutta tänään mennään ihan omin voimin vastapäätä nököttää firmamme Pikku Arttu eli Laakkonen, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Harvoin pieneksi sanotaan. Kyllä. Niin syystä, että tänään puhutaan markkinoinnin suunnittelusta, strategioista ja suunnitelmista ja tämmöisistä. Ja jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin ei tässä nyt parempia asiantuntijoita tullut tämän aiheen tiimolta mieleen kuin ihan oma porukka. Tästä ei kenenkään pidä loukkaantumaan, mutta tätä me nyt täällä tehdään ja tätähän me on perehdytty ja tällä me mennään, koska nähdään että tämä, jos tämä suunnitelmallisuus touhusta puuttuu, niin kyllä ne tulokset jää vääjäämättä ohuiksi. Ja tänään vähän pilkotaan tarkemminkin, eli esimerkiksi puhutaan, että mitä eroa on strategialla ja suunnitelmalla vai onko mitään ja niin poispäin. Ja ihan pikku puffi suoraan itse asiassa tähän liittyen, niin käykää kellä tarvetta kenties markkinoinnin kirkastamiseen on, niin käykää vilkaisemassa www.ruukikom.fi/auditointi. Me tehdään sitä semmoista hyvin matalan kynnyksen tuotetta. Pari tuntia menee ja muutama satasen maksaa ja siinä ollaan kyllä onnistuttu hyvin sen verran, että on tehty, että uskaltaa jo sanoa tämän ihan vilpittömästi. Palaute on ollut niin hyvää, että siinä pystytään kyllä niin kuin lyhyessä ajassa priorisoimaan ihan tosi paljon yrityksen tekemistä ja sitten katsoa siitä, että kuka se kumppani, tarvitaanko kumppania ja niin poispäin, niin on. Mutta iso kuva siinä kyllä kirkastuu, että se on toiminut älyttömän kivasti. Ollaan iloisia siitä. Hei, mutta Luokkonen, miten meillä menee? Mikäs tässä? Rupeaa vähän vasuttaa nämä aloitusten uusimiset, kun eikä vaihdelta mennä lähteä millään nyt. Joo, mutta en aio niitä käsikirjoittaa. Saatiin nauhoituttaa valmiina, että tämä on tämmöinen ääneavausrituaali meikäläiselle. Ja Mattia naurattaa kovasti nämä ja saadaan tästä hyviä blooperseja, kunhan se joskus niitä tekee. On luvannut kyllä tehdä. Mutta anyway, nyt kun tätä eetterin purkitamme, niin eletään marraskuun viimeisiä päiviä vuonna 2021. Ja toivon mukaan yrityksillä on ensi vuoden markkinointikuviot jo vahvasti mielessä ja toivottavasti ne on mielessä sitä kautta, että olisiko siinä nyt ensimmäisen kerran jotain järkeä, että tehdään semmoisia asioita, jotka selkeästi niin kuin lähtee niistä liiketoiminnan tavoitteista ja ne on mitattavia ja ne on suunnitelmallisia ja pystytään sitä kurssia muuttamaan, jos tarve on, mutta että siinä joku plääni on, millä lähdetään liikkeelle. Niin mikäpä Luokkonen sinun kokemus on PK-yritysten markkinoinnista, niin miten monella prosentilla arvioisit tällä kokemuksella niin olevan jonkunnäköinen suunnitelma taustalla? Oikein hyvänä päivänä ehkä 5. Silti se ainakin tuntuu, että ei sitä ole osattu varmaan suunnitella monessa paikassa. Se on vähän enemmän semmoista niin kuin kohtausluontoista. Että kyllä. Ilmoitusmyyjä X soittaa mediasta Y, niin sitten otettamaan aina siellä on tyytyväisesti, tulipa markkinoitua. Joo, kyllä se vähän sitä on. Ja vaikka me nyt asioista puhumme niiden oikealla nimillä, niin ketään me ei haluta tässä dissata, että päinvastoin yritetään nyt tämän myötä niin kuin herättää firmoja ajattelemaan, että mikä ero on suunnitelmallisella tekemisellä ja tämmöisellä ad hoc tekemisellä. Että markkinointikohtaus on tosiaan ihan hyvä termi, mitä on tässä käytetty, että tuolla on tätä ja tällöin tota. Ja tämä on ihan ymmärrettävä, tämä on tosi vaikeaa ja halutaan kokeilla erilaisia ja puhelimet pirisee, siellä on milloin mitäkin fonektaa tarjoamassa palveluita. Ja se on vaikea ehkä sanoa ei, kun tietää, että ehkä näin
pitäisi ottautua ja varmaan niin kokeilla kaikenlaista, mutta jos se, niin se punainen lanka puuttuu, niin kyllä se aika ohueksi jää ne tulokset sitten vääjäämättä. Mennään aiheeseen. Luokkonen, mistä lähettäisiin markkinoinnin tämmöisen, minä puhun tässä strategisesta ulottuvuudesta kohta, mutta mistä se lähtisi suunnittelussa liikkeelle? Tai mistä lähdet, että lähti siitä? Se ihan ekana olisi varmaan hyvä tietää, että paljon rahaa käytössä. Se vaikuttaa kuitenkin aika moneen asiaan, mikä tarkoittaa sitä, että se suunnittelun pitäisi niin kuin lähteä liiketoiminnasta ja siitä, että jos meillä on myyntitavoite ensi vuonna 100, niin montako siitä voi jäädä markkinointiin. Ennen kuin tietää, että paljon meille tulee rahaa, niin ei voi tietää, että paljon me voidaan käyttää ja sitten ei voi valita mitään konsteja, kun niillä on kaikilla oma hintalappussa. Kyllä, näin se on. Ja eli käytännössä liiketoiminnan tavoitteesta tämän suunnitelman pitää lähteä, että jos tosiaan tavoitteena on tuo, niin mitä meillä on varaa maksaa yhä asiakkaan tuomisesta tuohon portille, niin sitähän se käytännössä on, että se asiakashankinnan kustannus on semmoinen aika keskeinen mittari, mitä ei pystytä todentamaan, jos meillä ei ole muut mittarit jiirissä. Näkehän sitä aina pystyttää, se on hyvin tyhmästä se todentaminen. Kyllä. Hyvässäkin tapauksessa, mutta olisi ainakin joku hatsi siitä, että ollaanko tässä nyt oikealla suunnalla ollaan. Kyllä, kyllä. Se on just näin. Ellei niin kuin operoida tyysti niin kuin verkkokauppaympäristössä, niin meillähän on aina johonkin kohtaan se polku katkee, mutta sitten se ei katkee niin nopeasti kuin monesti ajatellaan, että esimerkiksi jos miettii tätä suunnitteluprosessia, että se markkinoinnin tavoite on vaikkapa tuottaa liidejä myynnille, niin kyllähän meidän pitää pystyä mittaroimaan se aina siihen asti, että se liidi tulee myynnille ja että mitä sen jälkeen tapahtuu. Jos tästä tuutista tuli ne liidit, niin millä prosentilla niistä saatiin lopulta kauppaa, niin meidän täytyy tietää, että tämä muuta ei päästä kiinni siihen panostuottosuhteeseen. Eikä ymmärretä, että oliko se kanava lopulta hyvä vai oliko se huono. Hyvä esimerkki viime viikolta tästä asiasta oli, että siellä oli, ja tämä oli niin kuin verkkokauppa, että se pystyi tämän todentamaan täysin, mutta ihan suht kokematon yksin yrittäjä, joka oli kuitenkin lähtenyt niin kuin touhumaan näiden juttujen kanssa ja kokeillut erilaisia asioita ja opetellut sen mittaamisen niin kuin ihan alusta lähtien, niin hän sanoi, että nyt on niin kuin äskettäin tehnyt Google-markkinointi ja sitten on tehnyt yhden vaikuttajakampanjan, eli tämmöisen niin kuin somevaikuttajan kautta, joka oli ala, puhutaan nyt sisustustuotteesta sen verran voi tässä paljastaa, niin sanoi, että somekampanjan kautta tuli ihan älyttömän hyvin tunnettuutta ja liikennettä verkkosivuille ei yhtään kauppaa. Ja sitten Googlesta niin tulee tasaisesti taas sitä porukkaa, jolla on valmiiksi ostohousut jalassa ja ne on niitä, jotka ostaa. Ja jos tämä tieto ei olisi niin kun hänellä, jos hänellä ei ole tätä tietoa, niin sitten se menisi tämä porukka iloisesti sekaisin ja ei pystyttäisi tekemään mitään johtopäätöksiä. Voitaisiin jopa tehdä niin, että laitetaan Google pois ja mennään tällä vaikuttajahommalla, kun kassa nyt kivasti kilisi. Että näihin juttuihin vaan on päästävä käsiksi. Joo, ja on tuossa pari vuotta sitten oli asiakas, millä oli keissi tismalle päinvastoin, että siltä meni erinäisistä syystä Facebookin tilit kiinni kokonaan, niin kaupankäynti loppui kuin seinne. Vaikka Googlessa tuotti hirveästi klikkiä ja muuta, mutta ne ei ostanut sitten. Kyllä. Vaan kävi haistelemassa siellä. Kyllä. Ja tämä tietysti se on niin kuin joka, lähinnä siksi tämä sanoo, että ei voi ennalta tietää, että mikä toimii, mikä ei. Kyllä. Ennen kuin on kokeillut ja se on sitten siellä seuraavassa vaiheessa strategiasta päästään jo kentälle. Kyllä, just näin. Me vähän hypättiin jo tuohon niin kuin toimeenpanoon, mutta tuli vaan tuo keissi mieleen. Ja sitten tietysti näe, että on se ymmärrys, että mitä se mitataan, että missä se porukka on tullut, joka lopulta päättyy sinne kassan kilinän säästämänä ihan päättyyn asti. Mutta palataan muutama steppi taaksepäin, eli mikä on strategia, niin strategiahan on se iso sateenvarjo siellä markkinoinnin ympärillä, joka lähtee sitten aina niin kuin liiketoiminnan tavoitteista ja nivoutuu siihen varsinaiseen liiketoiminnan strategiaan. Ja tähän markkinointistrategiaan nivoutuu myös tämä miksi-osasto, eli missio ja visio. Nämä on tämmöisiä niin höpö-höpö näin jargonia tälleen puhuttuna, mutta sitten jos ne puuttuu, niin kyllä sitä markkinointia on ihan älyttömän vaikea suunnitella, että ei tiedä yhtään mihin tässä niin kuin ollaan menossa, niin sitten kiusaa sitä, että tehdään vähän sitä sun tätä, niin kasvaa edelleen, eikä me olla mitenkään poikkeusesimerkki tässä omana firmana. Että kyllä ne
meidän sisällöntuotanto nyt on vähän saatu siihen järkeen, mutta kyllä se nyt enempi on ollut sitä tunnettuutta. Ja se on tietysti vielä tätä ruukitippia ja säännöllistä, mutta se on me taas jaksettu painaa sillä säännöllisyydellä taas. Määrällä. Määrä on korvannut laadun, niin on jaksettu taas painaa sitä, että se on sitten toiminut sitä kautta, että sieltähän meillä on tullut niin kuin valtavasti asiakkuuksia ja muuta, mutta kyllä se, jos meillä olisi se visio ollut kirkas siellä alusta lähtien ja nämä missiot mietitty ja tämän tyyppisen, niin olisi se ollut huomattavan paljon kohdennetumpi, että se kärki olisi ollut huomattavan paljon terävämpi. Ja kyllä me on tiedetty nämä asiat koko ajan, mutta on aika keskeistä sitten tässä suunnitteluhommassa. Tuossa noissa hienoissa sanoissa misiot ja visiot ja strategiat ja tragediat, niin niissä on olennaista se, että niitä ei ole kirjattu vaan johonkin raporttiin, vaan että se firman vetäjä ymmärtää oikeasti, mistä siinä on kysymys ja tietää, että mikä hänen missio ja visio on. Se on sama, jos se oikeasti sen tietää, niin ei niitä tarvitse edes kirjoittaa mihinkään. Tämä on se juttu, mikä niinku monta kertaa näissä hommissa tuppaa firmassa unohtuu. Tänne sama vähän kuin arvojen kanssa, että kirjataan jonnekin paperille ja tuupottaan hyllyn keräämään pölyjä. Sitten ihmetellään, että kun ei tämä saatana toimi sen kummemmin vieläkään. Niin. Onko siellä arvot? Onhan ne jossain. Niin. Joka vuosi on tehty tuonne mappi tuonne hyllyyn. Niin Anaanko, missä on Irma, missä meidän arvot on? Niin ylähylly on täynnä arvoja. Lähtökohtaisesti homma ei ole niinku ihan selkäytimessä, mutta tämä on niinku valittava usein totta. Ja ei siihen kannattaa, jos huomaa, että tunnette piston sydämessä, niin sille asialle kannattaa vaan tehdä jotain. Että tässä tullaan jo niinku rekrytointi ja tämän tyyppisiä asioita. Kyllä siellä niinku markkinoinnin tulossa se uusi sukupolvi niitä aidosti kiinnostaa, että mikä on tämä firma, miksi tämä on olemassa ja niin poispäin. Että se ei ole enää, että turpa kiinni istu siinä, niin 30 vuotta, niin saat taskun nauriksi. Kyllä. Ja sitten tästä strategiapuolesta vielä, niin toki se sitten niin sanelee markkinoinnin tavoitteet. Tämä on meillä nyt, meidän liiketoiminnan tavoitteet on nämä ja markkinoinnin rooli siinä kokonaisuudessa on tämä. Ja ottaa huomioon kilpailutilanteet kohdemarkkinassa asemoinnin, mikä meidän slotti tulisi tässä niin kuin markkinassa olemaan niin poispäin, että piirtää sen ja vielä tähän lisätä asiakassegmentit, ostajapersoonat, tämän tyyppistä, mistä se tulisi, mistä porukassa se pitäisi tulla se niin kuin meidän myynti, niin tämä on käytännössä se strategia, se iso linja, että mikä on se markkinoinnin tehtävä tässä meidän kokonaisuudessa. Ja sitten mennään sinne niin kuin suunnitelmaosastolle, joka on sitten sitä toimeenpanoa, se toteuttamisosio. Ollaanko samalla linjalla tähän asti? Kenties. Siinä tuossa strategiatyössä ehkä sekin lähtötason määrittäminen. Tavallaan se kysymys, että missä nyt ollaan. Kyllä. Mitä on tekemättä ja mitä on tehty, niin se on hyvä tehdä. Että käy silleen, että on naisten tanssissa pilkkihallarit päällä ja ihmettelee, kun ei kauppa käy. Voi vaihtaa niin kuin releet sitten ja lähteä uudella terävällä askeleella taas seuraavan tangoon. Just oli sanomassa ihan sama, että niin. miten tulikin. Mutta tämähän tämä on. Ja sitten tämä niin kuin strategia niin ei voi olla semmoinen 15-sivuinen pumaska. Että se on hyvin selkeä. A4:lle pitäisi mahtua nuo edellä mainitut asiat ja piirtää sen ison kuvan. Ja sitten me siinä riippuen tietysti millainen business on, että onko se miten jakautunut se markkina ja miten isot meidän tavoitteet on, niin sitten se suunnitelmaosio voi olla sitten hyvinkin paljon laajempi. Meillä on paljon kanavia, jokaiselle kanavalle on ne oma roolinsa siinä kohderyhmät, tavoitteet ja niin poispäin. Ja meillä on olettamus, että mikä meidän tärkein kanava tulee olemaan tässä kokonaisuudessa, mitkä me unohdetaan kokonaan ja niin poispäin. Mutta se on taivahan tosi, että tuosta niin kuin siinä on kysymys, että ensin pitää piirtää se iso kuva. Missä suunnittelu menee yleensä perseelle? Siinä, että kuvitellaan tietävämme, mitä meidän asiakkaat meiltä haluaa, kun ne tulee sisään, ilman että sitä on niin kuin minkälaista todistetta. Tai niin kuin, että no, digissä kun ollaan, niin kaikki on lähes mitattavissa, mutta niin kuin jos menisit kaupan tiskille, niin silloin voisi kysyä sitä, että mistä tänne keksit tulla ja niin edelleen. Ja jututta vähän, että niin kuin se asiakasryhmän tuntemus, asiakaskunnan tuntemus. Kyllä. Että kuvitellaan tuntevamme ja sitten se onkin jotain ihan muuta todellisuudessa. Usein se on silleenpäin, että kuvitellaan olevamme helvetin hienoja premium-tason toimijoita ja sitten se on kumminkin se äsken mainittu pilkkihälärin kanssa, mikä siellä ostoksia tekee. Ja silloin ne viestit menee hoti. Voi olla tietenkin myös toisenkin päin. Kyllä. Ja tämä on niin kuin aika keskeinen juttu yrityksen kaikessa viestinnässä, että
toteutetaanko me omaa ihannutta mahdollisesti jopa ihan väärälle porukalle vai käytetäänkö me, vaikka oltaisiin oltu markkinassa jo pitemmän aikaa, niin nyt jos miettii tätä markkinointia, niin kyllä ei muuten toimi on se tunne oikein sitä porukkaa. Ja sitten se pitää pystyä mahdollisesti vielä segmentoimaan muuta. Että tämä on se aika perustavanlaatuinen ero, joka liittyy tietysti ihan suoraan tähän suunnitteluun. Että silloin kun meillä oli vielä massamediaksi luettavissa olevia medioita, että me tiedettiin, että jos me laitettiin tuonne, ostettiin millejä tai sekuntia tai mitä ikinä ostettiin, niin tiedettiin, että se tavoittaa niin laajan porukat. Siellä väkisinkin löytyy se meidänkin oma kohderyhmä, mutta tämähän niin kuin ei toimi enää, jos vaikka toimisikin, niin se on niin kallista, että siinä ei ole, niin kuin, se ei ole useimmiten vain järkevää. Sitten pitää olla vain semmoinen tuote, joka me ymmärretään, että tai palvelu, että me saadaan tätä kautta kiinni, että tämä ei tarkoitus sanoa, että nämä edellä mainitut mediat ei näyttelisi roolia tässä kokonaisuudessa, mutta tuo on aika keskeinen ero, mikä pitää saada niin kuin jokaisen taottua tattiinsa, että muuta ei tukku paha mieli näissä markkinoiden hommissa. Ja sitten ihan perustavan sen verran vielä sanoa, että vähän niin kuin myös mainonnan ja markkinoinnin ero, että mikä on mainostamista ja mikä on sitten meillä markkinointia, niin puhutaan taas kahdesta eri asiasta. Ja tämä jälkimmäinen vaatii suunnittelua. On olemassa mainontaa ja kaikki muu on markkinointi. No kyllä, enempi vähempi. Siis piti sanoa tuosta noista perinteistä medioista, kun niitä helposti tulee työnnettyä maan koloon tässä puheessa, ja sitten tietenkin näin on, että on niillekin toki aina paikkansa, ja myöskin perinteistä mainontaa voi toteuttaa silleen, että ne tulokset on mitattavissa, siihen vaan pitää myös olla sitten pikkusen suunnitelmaa ja ostopolun mietintä ja muuta taustalla. Mä voisin oikeastaan tuohon show notesiin lisätä tein blogiin tässä ehkä kuukausi takaperin, että 7 tapaa mitata printtimainontaa, niin siinä on muun muassa apuja siihen hommaan, mutta se on just näin, että sitä pystyy. Ja sitten toinen, mikä on siis perustavanlaatuinen ero, liittyy toki taas suunnitteluun, niin se, että perinteisemmissä medioissa niin meidän on vaikeampi tai ainakaan sitä ei osata tehdä tai ei ole persuskeista tehdä sitä, että pystyttäisiin testaamaan erilaisia viestikärkiä, mikä on taas sitten digikanavissa aivan niin kuin keskeinen osa sitä leikkiä, että me lähdetään valistuneella arvauksella ja sitten tulee taas tätä asiakasymmärrys kasvaa siinä, että eihän tämä ollutkaan mitä me luultiin, niin eihän tämä niinku pure ollenkaan, mutta tämä toinen juttu, mikä laitettiin ihan vähän täkymielessä, niin tämähän toimii. Kyllä mä oon huomannut itsekin monta kertaa, että jos on tehnyt A-B-vaihto jollekin mainokselle esimerkiksi tekstin, niin just se, minkä on kuvitellut, että tämä se muuten lähtee menee, niin ei lähdekään, vaan just se toinen. Se on niin kuin kauan sitten muistan, että herra, joka ilmoitti, että Sanomalehden takasivu on paras mainospaikka maailmassa. Ja kun kysyttiin, että miksi, niin se sanoi, että sen takia, kun hän aloittaa lukemisen niin päin. Niin, kyllä. Niin tämmöisiä mutujuttuja. Kyllä. Jos ei mitattu, niin se on just tätä samaa. Kyllä, se käsitys on aina kovasti subjektiivinen, ellei me pääse. Samahan pätee niin kuin luoviin sisältöihin, että jos mekin tehtiin 4 vuotta sitten, että asiakas pyyti, että nyt tehdään niin kuin 3 minuutin yritysvideo, niin eihän siinä tehtiin, mutta nythän niin kuin lähtee se saattoi toimikin ihan hyvin, mutta nythän lähtee se niin kuin koko keskustelu, että mietitään vähän, että mihin. Miksi, että mikä se osto, tuleeko se teidän verkkosivulla, että siellä on okei, ja sen tehtävä on sitten vakuuttaa se ostaja lopullisesti, mutta okei, että mitäs meillä on siinä matkalla, että se ihminen päättyy sinne, että ei ole koskaan tehdä sinne verkkosivulle, että no ei meillä oikein mitään ole, pitäisi käyttää tätä resurssia siihen, että meillä olisi muutama niin kuin mainostyyppinen sisältö, josta se viedään eteenpäin ja niin poispäin, että tullaan taas siihen niin kuin suunnitteluun, toki jo aika niin kuin taktisessa vaiheessa, mutta tästähän siinä on niin kuin kysymys. Tämä on meidän toimisto ruvennut taantumaan takaisin kyselyikään tässä vielä. Niin on, mutta se on aika keskeinen osa tätä meidän hommaa, että jos markkinointimainoskumppanilla ei ole yhtään kysymystä ensimmäisessä palaverissa, niin se on huono merkki. Tuossa sanoit sitä kohdentamisesta niin kuin tämän digimarkkinoinnin etuilla, niin onhan se toki mahdollista perinteisissäkin, mutta sitten siinä tulee se kohta, milloin se rupeaa maksamaan helvetin paljon enemmän kuin digissä. Kyllä. Jossa joudut niin kuin uusimman planssit, kaikki systeemit, niin, ja aika venyy pitkäksi kuin digissä sen näet reaaliajassa. Kyllä. Siinä se on ehkä se suurin, kun eihän tänä päivänä maksa
maksa tota, niin perinteinen media ihan mahdottomia. Ei, ja senkin pystyy tekemään meillä asiakkaita, jotka käyttää esimerkiksi Karjalaisen rivin ilmoituksia ihan hyvällä menestyksellä. Et se on vaan niin ovat säännöllisesti näkyvissä. Siellä siinä on joku ihan pikkuinen punchline ja sieltä saavat. Mut sit, tota, olen kohderyhmä tuntemuksessa jälleen. Niin kyllä, juuri näin. Että se kohderyhmä on siellä lukea ja he on säännöllisesti siellä järkevällä kustannuksella. Niin ei siinä ole mitään vikaa. Tai sitten jos niin varkeissa on varaa, niin ottaa vähän isompaa ja niin poispäin. Mutta tullaan siihen, että me tiedetään, että se meidän kohderyhmä on siellä. Ja päästään vähän testaamaan eri viestejä. Ja sitten tämä ostopolku, me ollaan nyt vähän mediatasolla tässä keskustelussa, mutta haetaan noin tuo. Ja sitten tämä ostopolkulogiikka myös, olipa se media mikä tahansa, että jos meillä on sitä perinteistä siinä, niin onko sen mainoksen tavoite herättää huomioon ja saada ihminen verkkosivulle tutustumaan lisää, varsinkin jos on vähän kalliimpi tuote kyseessä ja mitä meidän verkkosivuilla on vastassa, onko siellä yhtään mitään vastassa, että esimerkiksi tässä tapauksessa niin, ja pystytäänkö me vähän niin analytiikassa seuraamaan, että tuliko kyseisinä päivinä vielä parempi, jos meillä on räätälöity osoite, että se ei voi tulla se ihminen mitään muuta kautta, jos se tuli tästä verkko-osoitteesta. Ja katsotaan, miten se meni, koska semmoisiakin keissejä on, että se mainos on saattanut toimia ihan hyvin. Ihmisiä on tullut siitä verkkosivulta ihan sieltä mainoksesta ihan mainiosti tänne verkkosivuille, mutta ne verkkosivut on ollut niin paskat, että se matka on niin kuin tyssänyt siihen. Ja mitä asiakas syyttää tässä vaiheessa, se syyttää sitä mediaa. Että ollaan me siellä oltu heilissä, mutta ei se toimi meille tyyppisesti, vaikka se on saattanut tuoda miten paljon niin sitä liikennettä sivulla, mutta se matka on tyssänyt siihen. Ja jos meillä ei ole analytiikka paikallaan, niin mehän ei ikinä tiedetä tätä asiaa. Kyllä. Mutta jos pilkotaan vähän, me mentiin vähän noihin teknisiin juttuihin, mutta luulen, että tästäkin nyt saattaa olla apua monelle markkinoinnin suunnittajalle, niin meillä on strategia olemassa, eli me ymmärretään, että meidän liiketoiminnan tavoite ensi vuonna on vaikka tämä, tai vaikka toivon mukaan se on 3 vuoden tähtäimellä, ja me on valikoitu, että okei, että meidän kohderyhmät on selkeästi tämä, mistä tämä business pitäisi muodostua. Tarkoittaa sitten, että markkinoinnissa panostetaan ennen kaikkea näihin asioihin ja kanaviin, ja kenties aloitetaan podcasti, saattaa olla jotain uusia juttuja siellä, ja sitten mennään siihen tässä kohtaa ehkä se, tulee sitten kumppani paikalle. Ihan tilanne tietysti olisi, että kumppani olisi tässä strategiavaiheen keskustelussa ainakin meidän näkökulma on se, että pitäisi olla siinä vaiheessa. Ja sitten mennään sinne mitä, missä, milloin. Ja tässähän auttaa ihan älyttömästi, että tätäkin keskustelua pystyy nivoamaan ehkä paremmin, niin läjään, niin tämmöinen tietynlainen vuosikello, että meillä on ne, olemme kanavat, meillä on pilkottu ne lähtökohtaiset resurssit, millä mennään vaikka eka kvartaali ja sitten ollaan tietysti viisampia sen jälkeen ja uskalletaan tehdä muutoksia, jos analytiikka näin näyttää. Ja sitten lähdetään piirtämään vuosikelloa. Mitä muuta tulisi mieleen? Ensinnäkin on pakko sanoa, että vuosikelloa minä pidän ihan huonona sanana. Ja se on huono sana. Julkaisukalenteri on minusta niin, ehkä pitkä, parempi. Joo, kyllä. Se on jotenkin vakiintunut, se on minusta outo sana ollut aina, mutta julkaisukalenteri on ihan hyvä. Ja se on, siinä tulee se kalenteri. Kello on vähän semmoinen, että se tikittää koko ajan, mutta kalenterissa ne asiat seisoo. Eli jos et ole pannut kalenteriin, niin kuin varmaan, niin kuin sinäkin et saanut huomata viime aikoina, että jos joku asia ei ole kalenterissa, niin sitä ei ole olemassa. Kyllä, pitää vaikka. Ja sitten varsinkin semmoiset videot, mitkä tekee itse niitä julkaisuja, niin kun ne on kalenteroitu ja sitten mikä tärkeintä, niin ne on siinä suunnitteluvaiheessa myös vastuutettu, niin sitten ne tulee tehtyä. Jos se on niin kuin, että kaikki hoitaa tätä, niin tulos on se, että kukaan ei hoida sitä. Kyllä. Mutta siis se, että niinku se ihan ne käytännön toimet on pantu sinne kalenteriin. Onko se nyt vuosikello vai julkaisukalenteri vai mikä tahansa nimellä, mutta siellä on niinku, että tiistai 29. päivä Pirkka postaa Facebookiin joulupukin kuvan. Kyllä. Se on muuten sellainen asia, että ei ole niin pientä juttu, joka ei pitäisi sinne kalenteroida. Ihan vaan, josta sovitaan nyt, että Luokkonen tekee nyt yhden Instagram-story joka viikko. Niin jumalauta, jos ei seiso kalenterissa, niin tekemättä jää. Saattaa jäädä silti. Tästä nimittäin käydään nyt viime aikoina varsinkin, niin pitänyt tosi paljon näitä sisältötyöpajoja ja tämän tyyppisiä koulutuksia, niin kyllä siellä niin kuin, tämä on aika keskeinen asia. Ja se me tietää omasta keisistä, että me on saatu nyt tätä sisältöä tuupattuu melkein 900 jaksoa ruukitippejä ja näitäkin on nyt tosiaan kohta 100 kasassa näitä podcasteja ja muuta, niin jos ei seisos kalenterissa, niin muuten tekemättä jäisi.
Se on vaan taivahan tosi. Se ei pysty luottamaan siihen, että se on muistissa tai muuta. Että se, samana päivänä, kun se pätkättää päähän, että nythän oli minun vuoro, mutta mulla on nyt tässä kaikkea ja niin poispäin, niin se hyytyy niin kuin siihen. Niin ja pahimmillaan sitten siinä kohtaa ei äly jättää silti tekemättä varaapassa jotakin pikasta. Ei mennä sinne. Ei. Sovittaa näin. Sitten toinen juttu, vaikka meillä on se niin kuin se plääni selvä, niin vähintään kvartaaleittain sitten katsotaan se kokonaisuus. Tässä maailmanajassa niin vuodeksi ei pysty tekemään markkinointistrategiaa kautta markkinointisuunnitelmaa kerralla. Että kvartaali on niin kuin jo, ja siinäkin kuukausittaiset välitsekit. Että mikä on vähän hankalaa, koska puhutaan siitä pitkäjänteisestä tekemisestä ja sitten puhutaan siitä että niin kuin on taas sitten nopea valmius niin kuin reagoida, jos huomataan, että joku ei toimi. Niin siinä pitäisi pystyä välissä keplottelemaan, mutta kyllä meidän kokemus on se ja neuvo, että vähintään kvartaaleittain varaa yhden iltapäivän katsoa, että mitä on tapahtunut, ollaanko me vauhdissa ja pitääkö jotain muuttaa, jos ei olla. Ja tietenkin pitää olla koko ajan hereillä vähintään kuukausittain vähän tsekata, että mitä ollaanko oikein suuntaan menossa ja muuta. Ja sitten tuossa mitä vähän sivuisitkin, niin strategiat ja suunnitelmat ja mittaroinnit pitää olla kondeksissa, mutta sitten pitäisi älytä ja uskaltaa varata vähän resursseja niin kuin niiden ulkopuoleltakin, että ei jää hirtä itseänsä. Että tästäkin on tainnut tulla paasattu jo useampaan otteeseen, mutta vanha viidakon sanonta sanoo, että parhaat reagoivat, niin kyllä. Sitä, että pystyy tarttumaan niin kuin ajassa liikkuviin juttuihin ja nopeallakin hyvällä ideella tekemään semmoista niin kuin ansaittua näkyvyyttä jopa. Kyllä. Tämä on keskeinen asia. Ja siihen on hyvä varata resursseja. Kyllä, kyllä. Mutta sitten taas kun se suunnitelmallisuus on olemassa, jos mietitään vaikka nyt mennään vähän tietysti sisältömarkkinoinnin puolelle, että meillä on nyt vaikka 2 somepostausta viikossa tulee ja nämä on ne teemat ja niin poispäin. Ja ne pystyy vaikka ulkopuolinen kumppani, esimerkiksi me tehdään muutamalle asiakkaalle ihan niin kuin sovittu käytännössä pitkälle ensi vuoteen, että tällä raamilla mennään. Tämä on sitä säännöllistä näkyvyyttä, niin että siinä käy helposti niin, että unohtuu ne kanavat sitten omalta porukalta kokonaan, että ne on siellä hoidossa. Ja sitten kun oikeasti on se hetki, että pitäisi olla keskustelussa osapuolena tai Matti täyttää 20 vuotta tai jotain ja pitäisi pystyä noteraamaan, niin sitten ollaan niin läpät silmillä siinä, niin näinkään ei pidä menettelemään. Siis kyllähän sitten voisi niin suunnitelman kirjata. Kyllä, ja suunnitelma on sen verran sleebaa, että on varaa sitten tehdä näitäkin. Jos varsinkin kun ulkopuolisella teettää, niin siinä on joskus sitten vähän tiukka toimeksianto, niin ei siinä nyt hirveästi viitin lähteä sollolle, kun sitten seuraavaksi tapella, että kuka se maksaa tämän laskun, kun mulla meni puoli päivää tähän nyt tehdä. Niin, kyllä se näinkin on. Ja sitten tietysti tämä asia, että tämä markkinoinnin panostuottosuhteen mittaroiminen koko ajan. Eli tämähän on se sitten, että me on ymmärretty, että se strategian pohjalta on ruvettu tekemään sitä suunnittelua, niin siinä tämä on aika keskeinen elementti tai erittäin keskeinen ja aika. Koska jos me ei siihen päästä kiinni, niin me ei käy niin kuin verkkokauppiaalle, joka ei tiedä, että mistä se oikeasti se kauppa tulee, niin on pakko olla ne niin sanotut avainluvut tiedossa. Esimerkiksi vaikka yksinkertaisemmillaan, että mainoksesta verkkosivulle tällä prosentilla, verkkosivulta liidiksi tällä prosentilla, liidistä kaupaksi tällä prosentilla ja katsotaan. Eli nyt ollaan siinä myyntisuppilo-tematiikassa ja meille on annettu tietyt tavoiteluvut siinä, mitä lähdetään tavoittelemaan. Sitten toki katsotaan, että mikä se toteutuma on, mutta tämähän lopputulemaan on pakko päästä käsiksi. Jos ei päästä, niin sitten me ei koskaan olla siinä pisteessä, että me uskalletaan lyödä silloin löylyä, kun on se hetki, vaan sitten himmaillaan. Koska tämä, vaikka lähdettiin keskustelussa liikkeelle siinä, että meillä pitää olla niin kuin markkinointipurjetti tai joku niin kuin havina, minkä verran raha pitää varata ensi vuonna näihin touhuun, että se on yhtään niin kuin realistista tämä meidän liiketoiminnan tavoitteisiin pääseminen, niin sitten tämä budjetti, niin siihen ei voi taas fakkiutua liikaa, vaan sen pitää niin kuin pitää pystyä tuossa mittaroinnissa pääsemään siihen pisteeseen, että me huomataan, että nythän tämä niin kuin toimii paremmin kuin uskallettiin koskaan ajatella ja meidän on järkevää niin kuin lähteä kasvattamaan tätä hommaa ja skaalaamaan ja sitten me katsotaan, että meillä on syyskuussa, meillä oli 50 tonnia oli tämä
markkinointibudjetti, niin tota, nyt se on käytetty, niin nyt lyöäkin hanat kiinni, koska tätäkin sattuu. Ja sitten se, niin kuin, se on niin kuin hölmöitä, mitä voi olla. Tai että meidän toimialallahan tämä nyt on perinteisesti ollut prosentti liikevaihdosta tai markkinointibudjetti, niin eihän me nyt yli sen mennä. Niin jos niin kuin niin, tämmöisessä palattu, keskustelusta löytää itsensä. Siinä niin kuin palattu edellisen vuoden liikevaihdolla 100% eikä sitä pystytä pelaamaan. Niin esimerkiksi sillä, tai pelattiinpa minkä vuoden taas, mutta sille, että me on raamitettu se, eurolla johonkin tuommoiseen kiinteeseen, niin eihän sitten sit niinku tämä, ei tämä niinku. Toki edellyttää tietysti niin kuin sanoitkin, että ne mittarit pitäisi olla kunnossa ja ne ostopolut ja kaikki, niin kuin, että se voi oikeasti osoittaa. Kyllä. Mutta se on sitten, siellä on yksikin katkos siellä välissä, niin sitten se mittarointi muuttuu vaikeaksi, että siihen pitää ottaa vähän niin kuin korvaavia indikaattoreita mukaan, niin kuin verkkosivun kävijät ja tarjouspyynnöt ja muut semmoiset. Sitten se on taas vähän arvailua, mutta ei niin paljon arvailua kuin se olisi sitten. Kyllä, no sehän siinä aika hyvin suuntaa, että niin. Jos meillä on esimerkiksi on nyt ruvettu markkinoimaan uusissa kanavissa, niin sitä uusista kanavista on tullut meidän verkkosivuille älyttömän hyvin porukkaa ja meillä on samassa, lähes samassa suhteessa noussut myynti, niin kyllähän me siitä nyt voidaan jotain päätellä. Kyllä. Mutta tota, on semmoisiakin keissejä paljon, että ei, kun nyt se, nyt loppuu. Niin, nyt ei loppu. Rahat on käytetty. Mutta tota, hei, tällä pienellä paasauksella niin puolituntinen on käytetty ja jos pystytään tässä suunnitteluhommassa olemaan avuksi, niin olkaa ihmeessä yhteyksissä, mutta tota, ottakaa se nyt joka tapauksessa tuommoiseksi kehittämiskohteeksi, olipa siinä teillä kumppania tai ei, koska tota, siellä piilee niin kuin avaimet onneen, mitä markkinoinnissa tulee ja sitten kun meillä on plääni, niin vaikka se ei heti lähtisi pelittämäänkin, niin ainakin meillä on tietyt tarkastelupisteet, että tota, mihin niin kuin kiinnittää huomiota. Muutenhan se on sitä vaan, että ostellaan sieltä sun täältä vähän sitä sun tätä ja kaikki on ihan kujalla, kaikki rahat meni, mutta tota, yhtään ei tiedetä, että toimiko tämä vai ei, niin sitä ei niin kuin haluta, koska meillä on siihen työkalut tässä maailman ajassa, että tämän kanssa ei tarvitse elää. Onko sinulla jotain viisauksia, rakas kollega? Ei, kyllä nyt on ihan takki tyhjä. Kellokin on jo vaikka mitä. Kello on ihan vaikka mitä lähentelee pikkukakkosaikaa. Niin. Hei, näillä eväillä ensi viikolla taas vieraiden voimiin ja kiitos kovasti, kun kuuntelit toista. Tästä oli teille iloa ja palataan aiheeseen. Moikkelis.